Tervetuloa STin luennolle. Meillä on tänään tämä juutalaiskristillinen maailmankuva ja yhteiskunta luentosarja ja sen viimeinen luento. Eli tuolla ruudun takana on Jouko Jääskeläinen ja hänen aiheensa tänään tosiaan ajankohtaisia yhteiskunnallisia kysymyksiä kristinuskon ja Raamatun valossa ja vaikutuksessa. Eli vedellään lankoja sitten vähän yhteen, mitä tässä luentosarjassa on ollut ja myös katsotaan nykyhetkeä ja ehkä tulevaisuuttakin. Jouko voi varmaan tai kohta tarkemmin sitten kertoakin ja luennoi sitä, mitä tuleman pitää. Tässä ennen kuin lähdetään varsinaisen luennon pariin, niin muistutan siitä, että meidän ohjelmaa, STIn ohjelmaa löytyy STIn kotisivuilta sti.fi. Sieltä voi käydä tutustumassa siihen, mitä kaikkea kevään aikana vielä tulee. Meillä on maaliskuussa paljon kiinnostavaa ohjelmaa ja huhtikuussakin vielä jotain, ja tutustukaa siihen. Ja lisäksi siellä kotisivuilla voi liittyä Suomen teologisen instituutin tukijäseneksi, eli tukijäsenille tulee tällainen kulmakivilehti 6 kertaa vuodessa. Ja tukijäsenys maksaa sen 40 euroa, ja siellä on kohta tukijaksi, missä on tarkemmat ohjeet. Ja tämäkin luento ja koko meidän toiminta on mahdollista vain tukijäsenten taloudellisen avun varassa. Eli jos et vielä ole tukijäsen, niin käypä tutustumassa siellä. Mutta nyt sitten lähdetään tähän aiheeseen, eli ajankohtaisia yhteiskunnallisia kysymyksiä kristiusko ja Raamatun valossa ja vaikutuksessa. Ole hyvä, Jouko Jääskeläinen. Kiitoksia paljon, Santeri. Käydään todella vähän semmoista yhteenvedonomaista tilannetta tässä jo. Katsotaan vähän nykyhetkeä ja sitten vähän tulevaisuuttakin tässä juutalaiskristillisen ajattelun kokonaisuudessa. Aikamme ilmiöitä, tarkastelua ja myöskin tulevaisuuden toivoa näillä 7 eri elämän alueella, joiden pohjalta olen näitä yhteiskunnallisia arvioita ja arvoanalyysejä pyrkinyt sitten tekemään. Ja tärkeimmin, jos haluat tutustua, niin Toivon tulevaisuus -niminen kirja löytyy uusitiekauppa.fi tilattuna, ja se on aika tarkka kuvaus monista niistä asioista, joita tässä luentosarjassa on ollut minun osaltani esillä. Eli jos ajatellaan näitä elämän olosuhteita, luontoa, siinähän meillä on todellisuutena syntiin lankeemus Raamatun opetuksen mukaan. Monenlaista asiaa sieltä syntyi, kehittyi, oli seurauksena. Toisessa päässä sitten muun muassa roomalaiskirjeen 8. luvun sana lupaus turmeluksen, vapautus turmeluksen orjuudesta. Eli tällä ulottuvuudella tämä juutalaiskristillinen maailmankuva toimii tässä ensimmäisellä elämän alueella tai arviointikohteella, kun puhutaan elämisen resursseista. Usein on ollut puutetta ihmisillä hyvinvoinnista, ruuasta, monenlaisista asioista, eikä tuo puute tänäkään päivänä mitenkään tuntematonta ole. Me Suomessa olemme hyvinkin etuoikeutettuja tässä suhteessa. Tästä luontokysymyksestä mielenkiintoisen kirjoituksen Kulmakivilehdessä, taisi olla viimeisimmässä, Mika Ebeling esitti, siellä oli kerätty yhteen hänen luennostaan ajatuksia luonnosta. Minusta ne olivat varsin sattuvia, ne ajattelin niitä tässä jakaa kanssanne, kun tästä ensimmäisestä elämisen ulottuvuudesta, eli resursseista puhutaan, ja tämän ajan ilmiöistä. Ympäristökysymysten perussävelet meillä kristityillä, ne nousevat luomisteologiasta. Jumalan sanojen mukaan taivas ja maa olivat hyviä. Ihminen asetettiin vallitsemaan luomakuntaa Jumalan kuvana. Sitten seurasi syntiin lankeemus ja luomakuntakin joutui katoavaisuuden alla. Ja näitä todellisuuksia, missä me nyt elämme, on siinä, että ihminen saa nauttia luonnon antimista, mutta ei saa tuhota luontoa. Suuri kysymys on, palvelemmeko luojaa, siis isolla L-kirjaimella vai luomakuntaa. Ja uskommeko sattumaan tai kehitykseen tai evoluutioon tai siihen, että asiat ovat meidän varassa. Tämäkin vaikuttaa hyvin paljon meidän asennoitumiseemme tässä luonnon ja resurssien kohdalla. Mika muistutti myöskin siitä, että on vaara, että kristinusko korvataan meidän ajassamme luonnonuskonnolla.
synti korvataan saasteella, hurskaus pienellä hiilijalanjäljellä. Ja sitten joudumme kysymään, onko ihminen Jumalan kuvana muun luomakunnan yläpuolella, siis myös vastuultaan, vai onko ihminen vain luonnon keskellä oleva ongelma. Kumpi sitten on tärkeämpää, ihminen vai viisi varpusta? Siihenhän Jeesus itse otti kantaa. Onko suurin hyve, ettei saa lapsia? Tällaistakin puhetta kuulemme. Ja herätyskristityille on joskus saattaa olla hyvinkin ajankohtainen kysymys, miten toteuttaa Jumalan antamaa tehtävä ajassa, jossa ympäristön suojelusta on monille tullut oman uskontonsa ja muut eettiset kysymykset ovat sitten, ja myöskin evankeliumin ulottuvuus on sitten syrjimmässä. On selvää, että meillä kristityillä on oma vastuumme luonnostaan ja resursseista, mutta emme kuulu lainausmerkeissä ympäristön suojelusta muodostettuun uskontoon. Olen itse yrittänyt myöskin tämän ajan keskellä, kun vähän näitä pessimistisiäkin näköaloja on joutunut piirtämään ja paneutumaan sitten myöskin tämän ajan ajatteluun, jokainenhan meistä siitä lukee mediasta monella tavalla, niin on tällainen ikävä mielikuva syntynyt, ei nyt ehkä verkkokalvolle silmiin, mutta ajatuksiin siitä, mikä on modernin ihmisen tunnustus, mitä moderni ihminen ajattelee. Ja yritän tässä nyt vähän rankallakin kädellä kuvata sitä, mutta jotakin hyvin todellistakin minun mielestäni tässä on. Modernin ihmisen mukaan Jumalasta ei voida tietää, ei ole luomista, ei ole olennaista jakoa mies ja nainen, ei ole lankeemusta. Työnteko ei ole syntiin lankeemuksen raskauttama. Naisen ja miehen väliset ongelmat eivät johdu lankeemuksen jälkisanoista, niin kuin muistamme, mitä siellä Jumala sanoi syntilankemuksen jälkeen, vaan pikemminkin miehisestä patriarkaalisuudesta ja erilaisista rakenteista. Kuolema on vain osa luonnon kiertokulkua. Ihminen ei ole luonnon yläpuolella, vaan vain osa sitä taikka siitä. Sitten on tätäkin ajattelua, että ei saa käyttää kaikkia Jumalan lupaamia ruokia. Kannattaa lukea tarkkaan, mitä Jumala siellä ihmisille antoi ennen vedenpaisumusta ja sen jälkeen. Se on mielenkiintoinen erottelu. Uskotaan myöskin ajatella, että Jumala ei korjaa rikkoutunutta luomista. Tietysti ajattelijoiden mielestä luontoa, luomakunnastahan ei välttämättä puhuta. Uskotaan, että kaikki on ihmisen varassa. Ja se, mikä nyt on ehkä haastavinta tässä meillä kristityillä, on se, että tämä modernin ihmisen tunnustus on vallannut ajatteluamme koko lailla yli aate- ja poliittisten rajojen. Ja jokainenhan voi sitten tehdä pistokokeen, jos kadulla uskaltaa kysyä tai hyvältä opiskelutyö tai eläkeläiskaveriltaan, että mistä asioista on samaa mieltä tämän noin 10 kohdan suhteen, niin siinähän se testi tulee tehtyä. Uskon, että vanhemmassa ikäpolvessa aika montakin näistä jätetään hyväksymättä, mutta mitä nuorempaan ikäpolveen mennään, niin löytyy sitten ehkä niitäkin, joille kaikki kymmenkunta kohtaa sattuvat ihan kohdalleen, että kyllä minä näin ajattelen. Sitten jatketaan näitä 7 tasoa edelleenkin. Tämä ulkosuhteet, minkälaisessa maailmassa me elämme, ulkopolitiikan tai kansakuntien ihmisten ryhmien välisten suhteiden osalta nykyajassa. Maailmassa on aina ollut sotia, sen tiedämme, syyt ovat moninaiset. Ja jos katsomme nyt Euroopan karttaa ja kaikki Euroopan tapahtumia viimeisen 100 vuoden aikana, niin suruhan tässä puseroon tulee monessa suhteessa. Eikä tämä 90-lukukaan ollut Balkanilla kovin kaunis tässä suhteessa. Epäoikeudenmukainen talous, se 3. kriteerikohta, mitä sitten pitäisi ajatella nykymaailmassa, jos kehitys ja edistys on mennyt loistavalla tavalla eteenpäin, niin kaikille pitäisi olla tässäkin suhteessa hyvin, ainakin useimpien utopioiden mukaan silti maailmassa. 10% ihmisistä omistaa 85% omistettavasta. Ei ole oikein järjestelmän mahdollisuuksien tasaamiseksi, jos ajattelemme ihan globaalisti, että vedämme viivalla sitten Kiinasta Amerikkaan ja etelästä pohjoiseen, maaseudulta kaupunkeihin, niin sellaista aidosti kokonaisvaltaisesti ja viisaalla tavalla tasaavaa järjestelmää ei oikein löydy.
mitään pakkojärjestelmää kommunismin teorian tai jonkun muun teorian mukaan en pidä sitten tässä taas ollenkaan hyvänä enkä toimivana. Sehän todennäköisimmin leikkaa sitten huippuja ja ei auta niitä heikompia eteenpäin. On rajuja eroja maanosien ja maiden välillä. Ja tämän päivän suuri kysymys on se, että reaalitalous ja finanssitalous ovat erkaantuneet toisistaan nyt jo useammankin vuosikymmenen ajan. Nythän talouden ongelmia, niin kuin tiedämme tämän pandemian aikana, tätä on ehkä mielenkiintoista jonkun kuunnella sitten, tämän pandemian ohi, mitä ajatuksia silloin tulee, varmasti ne ajatukset ovat viisaampia kuin ajatuksemme tai ajatukseni tänään. Mutta näitä talouden ongelmia, niitähän hoidetaan rahaa painamalla, tai oikeastaan ei enää rahaa painamalla, vaan numeroita painamalla. Ja kukaanhan taloustieteilijöistäkään ei ole pystynyt ennustamaan, mikä tämän kehityksen lopputulos on. Todennäköisesti se, vaikka se näyttää nyt taloutta auttavan, niin jollakin tavalla koituu kuitenkin epäoikeudenmukaisen talouden hyväksi. Usein on julistuksia, vähemmän on vaikuttavia tekoja. Eli tässä nyt joitakin näköaloja ja korostan sitä, että nämä 7 kriteeriä, joilla yhteiskuntia pyrin erottelemaan, ne mielestäni nousevat myöskin Raamatun ajatuksista, Jumalan luomisteosta, juutalaiskristillisestä maailmankuvasta ja siitä, mitä se puhuu myöskin tulevaisuudesta, josta sitten tästä juutalaiskristillisen maailmankuvan tulevaisuusnäkökulmasta puhumme vähän tuolla myöhemmin. En ole pyrkinyt jotakin yhteiskuntatieteellistä omalakista 7 kohdan jaottelua tekemään, vaan hyvinkin pitkä pohdiskelun jälkeen nämä sekä Raamatun että yhteiskunnan näköaloista nämä 7 erottelua ovat minulle tärkeiksi nousseet. Joku voi ehkä esittää paremmin, se on ihan luvallista. Yksilön moraali oli sitten se 4. ulottuvuus, jota mietimme sekä tässä ajassa että juutalaiskristillisessä ajattelussa, että monissa utopioissa ja pessimistisissä maailmankuvissa. Täytyy sanoa, että kyllähän varmaan ainakin lännessä, mutta muuallakin tietämättä 10 käskystä, tai se tietää, tai se ehkä jo unohtaa, 10 käskyä hyväksytään inhimillisten suhteiden osalta. Eli se ensimmäisten käskyjen määräykset tietysti jumalasuhteesta ovat sitten monille vaikeita, mutta ne käskyt, jotka koskevat näitä inhimillisiä suhteita, kyllähän ne monessa suhteessa ovat lainsäädännön pohjana kulttuuripiiristä riippumatta. Ne siis hyväksytään paitsi, ja sitten tuleekin suuria kysymyksiä, joista varsinkin täällä meillä lännessä, järkikristillisessä kulttuurissa ja politiikassa peistä taitetaan, tai oikeastaan suuria arvovalintoja on tehtykin oikeus elämään alussa ja lopussa. Kysymys abortista, kysymys eutanasiasta jakaa rajusti ihmisiä eri lailla ajatteleviin. Onneksi tämä eutanasian ulottuvuus nyt vielä Suomen eduskunnassa vuosi pari sitten pystyttiin torppaamaan, mutta sekin aivan varmasti jossakin muodossa taas pullahtaa sitten keskusteluihin. Miehen ja naisen yksinomainen, siis yksinomaan miehen ja naisen avioliitto ja elinikäinen avioliitto, tämähän on sitten moraalikäsityksissä jo joutunut monenlaisen pilkkomisen kohteeksi ja hyvinkin haastatuksi sekä käytännössä että teorioissa. Ja sitten kyllähän tämä vihapuheen ja väärästä varoittamisen raja on hämärtymässä. Tietysti meitä kristityiltä vaaditaan aina taitoa sopivalla ajalla tuoda esille varoituksen sana, jos näemme, että veli tai yhteiskunta kokonaisuutena tai sisar menee väärään suuntaan, mutta hyvin helpostihan sitten tällainen koetaan, niin kuin usein Raamatun eri aikoina jo kautta vuosituhanten koetaan kielteisenä ja jopa sitten vihapuheena. Ja tässä suhteessa edes nämä älä lausu väärää todistusta lähimmäisestäsi ja muut Raamatun kohdat, jotka kehottavat meitä oikeaan ja totuudelliseen puhumiseen, niin sitten saatetaan ikään kuin kääntää myöskin sitten väärään kohtaan. Ja siellä, missä sitten nuhtelemisen paikka on, niin sen kuuleminen on aika vaikea. Eli 10 käskyä periaatteessa kyllä, mutta sitten ja tämän päivän ajattelussa, niin kuin varmaan on kautta vuosisatojen ollut, sitten siellä missä omat käsitykset ovat toiset, niin sitten se
kytkin luistaa, niin kuin sanotaan. Yhteisöllisyys ja instituutiot tarkoittaa sitä, että maailmassa on paljon instituutioita. Emme yksin joudu hoitamaan asioita onneksi. Useat niistä palvelevat ihmisiä, monet yhteiskunnan rakenteista ovat meidän turvaksemme, poliisi, palokunta, demokraattiset järjestelmät, vaalit, parlamentit, kaikki tämä eri muodoissaan, ammattiyhdistys, liikettä, työmarkkinajärjestöjä myöten. Tapahtuu paljon sellaista, jossa heikkoa ja pientä ihmistä turvataan, vaikka sitten varmasti tehdään myöskin virheitä ja ylilyöntiä. Se on tämän päivän rakenne. Vaikka olemme äärettömän yksilökeskeisiä moraalivalinnoissa, niin tämä yhteisöjen merkitys ja instituutioiden merkitys on kuitenkin entistä suurempi. Kannattaa aina muistaa, että demokratia ei ole keino löytää totuutta, mutta se on oikein hyvä keino vaihtaa vallanpitäjien aika ajoin. Demokratia siis siinä muodossa, kun me ymmärrämme sen lännessä, sitä voidaan ymmärtää sitten taas hyvällä ja pahalla tahdolla toisellakin tavalla, mutta niin kuin me se täällä lännessä ymmärrämme, niin sitä maailmanlaajuisesti myöskin vastustetaan ja joskus se käyttöä perustellaan myöskin väärin. Sehän ei voi olla tiedon ja totuuden lähde. Sehän vaihdetaan vallanpitäjä siinä, sovitaan niistä rajoista, menettelyistä, joita yhteiskunnassa on lupa ja laillista ja oikein noudattaa. Mutta tiedon ja totuuden lähteeksihän demokratiasta oikein missäkään muodossa ei sitten tietenkään ole. Tiede ja ilmoitus, tämä kuudes kriteeri, se on kristitylle lännessä tämän päivän kristitylle aika arka kysymys. Se on toisaalta arka kysymys ihan turhaan, kaikki oikea tiede. Sehän ei voi kumata Jumalan olemassaoloa, ei kristillistä pelastushistoriaa eikä oppia. Tiede auttaa meitä ymmärtämään, mitä asioita Jumala on maailman kaikkeuteemme luonut ja miten voimme niitä ominaisuuksia ja asioita viisalla tavalla käyttää yhteiseksi hyväksi ja myöskin sillä tavalla, että emme sitten omalla käyttämisellämme myöskään tohua luomakuntaa, niin kuin tuolla alussa totesi. Mutta kyllä tämä tieteen ja ilmoituksen välinen suhde on ollut aika kiistelty, hankala 1600-luvulta asti vähintäänkin lännessä, toki piilevästi, toki aina ennenkin valistus. Se oli myöskin kristittyjen liike, ei valistus ollut luonnontieteen kautta eikä muissakaan ajattelussa mikään pakanallinen liike sinänsä. Siellä oli tunnustavia kristittyjä aivan tieteen eturintamassa, jotka myöskin tunnustivat kristillisen kasvatuksen suuren merkityksen. Niistä voi lukea vaikka kirjastani Uutta yhteisöä etsimässä. Radikalismi ei tietenkään tue tasapainoista ajattelua. Ja mutta kun nyt katsomme taaksepäin monia 1700-1800-luvun radikaaleja oppi-isiä, isiähän ne taisivat useammat olleet harvemmin ippiäitejä, niin kyllähän heidän monet lauseensa ovat hyvinkin tyhjiä. Hyvinkin tyhjiä, ei niissä suuria elämän viisauksia sitten syvimmiltään kuitenkaan ollut, vaikka aikanaan ovat maailmaankin saattaneet valloittaa ja monet painotuotteet tulla heidän puheellansa täytetyiksi. Demokraattinen, kansan edustuksellinen vallankumousajattelu, sehän toteutuu 1787 Yhdysvaltain perustuslaissa. Sehän oli luonteeltaan hyvinkin rauhanomainen. Sitten Ranskan suuri vallankumous, jossa myös kuningasvalta sitten syrjäytettiin ja kansa otti vallan 1789, oli hengeltään sitten kovinkin toisenlainen ja radikaalikin. Ja sittenhän tuli monta aikaa Ranskassa, jossa mentiin vähän niin kuin edestakaisin, oli Napoleonin ajat ja niin edelleen. Ja toki meidän on tunnustettava, kun katsolemme omaa aikaa, jossa niin kuin oma aika varmaan nyt aina ulottuu parisataakin vuotta taaksepäin, koska sen pystymme jotenkin hahmottamaan. Kyllähän uskonnolla, jopa kristinuskolla on ollut myöskin paljon heikkoja toteutuksia, jotka sinänsä eivät hyviä kriteereitä eivät teologisesti eivätkä yhteiskunnallisesti saa osaksensa. Muistamme herätysliikkeet 1800-luvun Englannissa, 1900-luvun Yhdysvalloissa ja niin edelleen. Niillä kaikilla on ollut hyvin suuri vaikutus ihmisten elämään. Usein se sydämen muutos on ollut suurempi vaikuttaja ihmissuhteessa kuin pelkkä tieteen vaikutus, joka tiedekin on oikeita edistysaskeleita tietystikin kaiken aikaa toteuttanut.
kaiken keskellä ilmoitus, Raamatun ilmoitus, se on ollut sitten näiden herätysliikkeiden pohja siitä, mikä ihmisen jumalasuhteen perusta sitten oikealla tavalla. Tänä päivänä joudumme kristittyneen kysymään, osaammeko keskustella näiden seitsemän elämän alueella, osaammeko keskustella merkittävällä tavalla sekä yhteiskunnasta näkökulmasta että raamattumme opetusten pohjalta luomakunnasta ja resursseista, osaammeko puhua ihmisten ja kansakuntien suhteista, osaammeko puhua jotakin eettisestä taloudesta ja yksilöiden moraalista, yhteisöistä, tieteen ja uskon suhteista, osaammeko katsoa tätä toivon näköalaa, joka tietysti meillä kristityillä on erityisellä tavalla kristillisessä pelastushistoriassa ja opissa. Meillä varmaan on varaa kehittää itseämme näissä. Meillä on usein vastauksia, mutta sitten muut helposti kysyvät, sinulla oli vastaus, että mikä on kysymys. Täytyy siis lähteä hahmottamaan sitä, mikä meidän kristillinen vastauksemme on, mihin kysymykseen se on vastaus. Se ottaa ihmisten kohtaamista, vaikka tiedämme sen, että usko Kristukseen on tietysti Jumalan lahja, jonka hän antaa, jonka osallisuuteen hän kutsuu. Viisastelumme eivät siinä tietysti ole sitten se ratkaiseva asia, mutta voimme niitä uskon esteitä pyrkiä sieltä ihmisten elämästä poistamaan ja myöskin auttamaan elämään oikeudenmukaisella ja järkevällä tavalla yhteistä elämää. Mekin joudumme kysymään kristittyneen, olemmeko kuplassa joidenkin asioiden osalta. Olemmeko esimerkiksi havainneet sen, miten suuri, valtava muutos yhteiskunnassa on tapahtunut ja mikä tänäänkin tapahtuu. Vaikkapa pääkaupunkiseudulla täällä Suomessa kastettujen määrähän on vähentynyt alle 50% lasten osalta ja niin edelleen. On tapahtunut tavattoman suuri kulttuurinen muutos, joka siis näkyy sitten monissa asioissa. Ja voimme kysyä myöskin, onko meidät vaiennettu, kuuluuko ajattelevan, uskovan, kristityn ääni tämän päivän mediassa ja elämässä. Sekin on aika vakava kysymys. Kuka sitten toteuttaa unelman tästä? Jo aikaisemmissa luennoissa olemme puhuneet tänäkin päivänä näitä unelmien rakenteita ihmisten ajattelussa. Onnekin on hyvä tunnistaa ja tietää, kun kohtaamme erilaisia ajatteluita. Islamissahan on tämä uskon yhteisö umma ja ainakin joissakin versioissa sitten uskotaan tähän Mahdiin, niin kuin 12 siialaisuudessa, mitä aikaisemmin käsittelemme. Henkilö, joka sitten ratkaisee nämä maailman ongelmat. Marksilaisuus, vaikka se on jo radikaalissa vuorossaan mennyttä aikaa, siinä työväellä vakadiktatuuri olisi, joka viitoitti tien sitten loistavaan tulevaisuuteen. Markkinataloudessa toimivat markkinat, äärimmäisen tärkeä meidän hyvinvoinnillemme. Liberalismissa vapauden entisestään laajentuminen ja kehittyminen. Missä sitten tulevat vapauden rajat, se onkin toinen kysymys. Ja tässä suhteessa ympäristöliikekokonaisuutena on sitten haastanut sekä markkinatalouden että liberalismin eräitä piirteitä, vaikka ympäristöliike sinänsä aatteellisesti on hyvin liberaali yleensä ainakin meillä Suomessa. Erilaisia asennoitumisia toki löytyy. Mikä on siis tasapaino talouden ja ympäristön välillä? Entistä enemmän kysytään, että ei bruttokansantuote talouden numeroina riitä. Tarvitaan myöskin ympäristön BKT. Ja jotkut kristityt ajattelijat ovat, tohtori Schluter muun muassa, muistuttaa siitä, että tarvittaisiin myöskin tämä ihmisten välisten suhteiden analyysi, joka tarvittaisiin mukaan tähän talouden ja ympäristön taseen ohelle, ja sitten tuleekin jo aika vaikeaksi mitata hyvinvointia ja oikeata elämää. Yleensähän aina tämän maailman teoriassa tavoitteena on ruoka ja rauha, yhteisöllisyys ja suuria rakenteita. Tämähän korostuu erityisesti näissä monissa utopiaopeissa, joita edellisellä luennolla käsittelin. Sitten löytyy vähän myöskin erilaisuutta, katsoa mihin näkökohtia juutalaiskristillisestä näkemyksestä. Sehän on tietysti hyvin suuri kokonaisuus. Siellä on erityisiä yksityiskohtia. Juutalaisuudessa on paljon yhtymäkohtia Uuteen testamenttiin, mutta nämä
Kaikkein suurimmat kysymykset tietysti erottavat siitä, ja jotka liittyvät juuri tähän toivon näköalaan. Kuka on se Messias, joka sitten ihmisten odotuksiin vastaa, joka korjaa meidän tekemämme onnettomuudet. Ja sitten tämä suuri teologinen kysymys, varsinkin kristinuskon piirissä nostettu, ja myöskin kristinuskon piirissä mielipiteitä jonkun verran jakava, aika paljonkin jakava. Onko kysymys kunnian Messiasta? Onko kristillinen uskomme sellainen, että me voimme odottaa suuria muutoksia, hienoja asioita tässä ajassa jo, vai onko meidän sanomamme sittenkin kärsivä Messias, joka pääsiäisen sanomassa ja pelastusopissa tuo kristinuskon ytimet meille. Kyllä juutalaiskristillisessä ajattelussa löytyy toki erilaisia korostuksia, yllättävääkin kyllä. Kristinuskolla on muutamat vaiheensa, en mene niin kovin syvällisesti, koska se ei ole minun ensisijaista pätemisaluetta. Muistutan vain muutamista tilanteista. Kristinuskoa jakautui idean ja lännen kirkkoihin. 800-luvulla sitten uskonpuhdistuksen myötä läntiseen roomalaiskatoliseen sekä protestanttiseen puoleen. Lännessähän tapahtui sitten vapaakirkollistumista vähintäänkin 1800-luvulta alkaen ja laajenevaa maallistumista. Voidaan sanoa, että 1600-luvulta alkaen, mutta kyllä 1960-luku tässä varmaan oli eräänlainen ponnekohta, jonka laajoja seurauksia tänä päivänä näemme niissä ilmiöissä, joita tuossa aikaisemmin kävin läpi. Kristittyjen piirissä kysymys siitä, mikä sitten olisi paras valtio, tai oikeastaan pitäisi kysyä, mikä olisi paras yhteiskunta, mutta niin kuin Hartman totesi, toissa tiistain, vaikka nyt mennään niin kaksi luentosarjaa aikaisemmaksi, niin eihän tätä yhteiskuntasanaa vielä uskonpuhdistuksen aikana tässä merkityksessä, kun me sitä käytämme esitetty. Mutta voidaan kysyä, minkälainen valtio nyt sitten olisi paras, taikka se elämisen yhteisö. Kristinuskon kannalta tietysti 300-luvulle asti tilanne oli hankala. Oli erilaisia vainon aikoja, vainon muotoja, mutta sieltä sitten 300-luvulta alkaen kristillisen yhteisön asema muuttui, kun myöskin valtiovallassa alettiin ymmärtämään sen merkitykset. Annettiin sille erityisasemaa vähitellen entistä enemmän. Aikanaan varsinkin katolisen kirkon piirissä kehittyi ajatus, että kirkon pitäisi olla maallisen vallan yläpuolella jollakin tavalla sitä kuitenkin ohjelmassa. Ja olihan Jumalan valtio tietysti Augustinuksen ajatuksessa aina parempi kuin maallinen valtio, vaikka toki Augustinus, niin kuin Timo Anisola meitä varoitti, maallinen valtio, vaikka se kristittyjenkin johdossa olisi, niin on kovinkin vajavainen ilmiö kaikessa suhteessa. Uskonpuhdistuksen alkuissa katolisen kirkon väärinkäytöksiä kritisoinut luterilainen puoli löysi oppillisen korostuksen kahdesta regimentistä, maallisesta ja hengellisestä. Eli kun otetaan nämä yhteen tauluun kristinuskon suuntia, niin ehkä ne jollakin tarkkuudella, ja pahoittelen, jos varsinkin asioihin paneutunut löytää tästä puutteita, mutta ehkä suuressa kuvassa näin on. Eli vähitellen kehittyvä vallan aika 300-luvulta alkaen, jako itään ja länteen uskonpuhdistus, sitten katolinen, luterilainen, reformoitu puoli, maallistumisen vaikutukset, vapaakirkollistuminen ja myöskin radikalisoituminen maallistumisilmiössä. Tässä näitä joitakin kehityskulkuja. Eri valtapiirit, joita sitten tässä on käytetty luterilaisille, meillä on tuttu tämä maallinen ja hengellinen. Sitähän ei pidä tulkita niin, että kirkko olisi pelkästään hengellistä regimenttiä. Kirkkokin laitoksena toimii myöskin maallisella puolella. Ja maallinenkin esivalta sitten joutuu lainsäädännön kautta ottamaan jollakin tavalla rajanvetoa kuitenkin sitten siihen, että mikä on niitä asioita elämässä, jotka ihminen itse saa päättää hoitaa oman tuntonsa varassa ja mitkä sitten taas yhteiskunta pakottaa. Ei tämä maallinen ja hengellinen ole valtavan helposti ikään kuin veitsellä vedetty tai kynällä vedetty rajalinja jossakin kohtaa. Mutta Lutherin ajatushan oli se, että Jumala tekee ihmisille hyvää kahdella tavalla. Hengellisessä regimentissä julistetaan syntejä anteeksi,
maallisessa regimentissä taas ylläpidetään järjestystä ja pyritään turvaamaan sitten aineellinen toimeentulo. Katonilien tulkinta ei ihan noudattanut tuota kuviota siinä. Kirkon rooli oli vahvempi, ortodoksinen tulkinta, sekin varmaan alan asiantuntijoille löytävät siinä monia näkökulmia, mutta ortodoksisessa tulkinnassa kirkon rooli on ollut enemmän ikään kuin suostuvainen valtiovallan eri valtiovaltatilanteiden ikään kuin kumppaniksi, varovasti sanoin, niin vähän joskus palvelijaksikin. Kuitenkin vähän eri korostus kuin parhaimmillaan luterilaisessa ajatuksessa kahdesta toisillensa puhuvasta ja toisia jopa kritisoivasta maallisesta ja hengellisestä regimentistä. Eli tämä luterilainen tulkinta, joka sekin on saanut toki erilaisia muotoja eri aikana. Ja sittenhän on meille kristityölle myöskin hyvin tuttu tulkinta pois maailmasta, eli jätämme asiat, maalliset asiat vähän niin kuin syrjään, seurakunnan asia tai kirkon asia, usein sen meidän oman seurakuntamme. Joskus pienenkin yhteisen asia on tärkein, se kuuluu Kristuksen maailman laajan kirkkoon. Siinä on elämän ytimet ja tähän tulkintaan on historiassa myöskin Suomessa kuulunut myöskin ajatus, että äänestäminen vaaleissa on vähän niin kuin ongelmallista, että on kristitylle oikein hyvä asia tai ehkä edes sopivaa. Augustinuksella maailman valtakunta oli aina Jumalan valtakuntaa vastassa. Ne olivat hänellä ikään kuin kaksi vastapoolia. Kaikki ihmisvoimin tehdyt ratkaisut aikana osoittautuvat katoviksi ja kaatuviksi. Jumalan tekemä kestää ja viheriöi hänen ajallansa. Augustinus ei luonut, ehkä pitemminkin vastusti tai ainakaan kannattanut mitään millennialistista oppia, jossa jonkun ajanjakson jälkeen sitten Jumala sillä tavalla tarttuisi asioihin, että tässä maailman ajassa jotakin hyvää syntyisi myöskin ja jotakin erityisellä tavalla hyvää syntyisi täällä maallisessa regimentissä ja maallisissa asioissa. Augustinuksen opetukset, niin kuin Timoni Solanita meille muutama luentosarja sitten puhui, niin että niillä on ollut hyvin suuri vaikutus kaiken kaikkiaan kristillisen kirkon historiassa. Lutherilla tämä opetus maallisesta ja hengellisestä on hyvin merkittävä. Sitäkin voidaan tulkita vähän eri tavoin, mutta paljon edellä ymmärrettävästi maallinenkin valtakunta voi olla Jumalan ei hyvin, vaan hyvien tekojen väline, tuossa pieni kirjoitusvirhe, Jumalan hyvien tekojen väline, hänen vasen kätensä, niin kuin hänen seurakuntaan hänen oikea kätensä. Ja minkälaisen hyvän isänmaan sitten me teemme kristittyinä toiminnassa, meilläkin on siinä sitten oma osamme, emmekä voi jättää sitä ikään kuin vaan Jumalan tehtäväksi vai haltuun, vai itse olemme siinä kanssa tekijöitä. Ongelmia sitten, kun jälleen yritämme kurkistaa tähän päivään tästä pitkästä historiasta, sehän on varsin pitkä, suorastaan laahus meillä, se tulee aina mukana tämä tulkinta meille tämän päivän ajatteluun. Näitä ongelmia, kysymysmerkkejä sitten luterilaisina kristittyinä, ylipäänsä kristittyinä, on siinä, että yhteiskunnassa pitää voida määritellä hyvän elämän sisältöjä eri ratkaisuissa. Ja tässä on tietysti aina useampia vaihtoehtoja, voimme, ja joskus siihen helposti sorrutaankin, tehdään tällaisia kompromissiehdotuksia, ratkaisuja, että kun nyt edes tällä tavalla elettäisiin, niin kyllähän se olisi hyvä sitten elämässä, jos tehdään ikään kuin valmiiksi kompromissia, tai sitten voimme lähteä hyvin selkeästi Raamatun sanan pohjalta, tämä on oikein ja tämä on väärin. Sen kysymysasettelu on tietysti tärkeä kristityn kilvoittelulle, mutta missä määrin sitten maallinen yhteiskunta siihen suostuu sitten erilaisissa enemmistöpäätöksissänsä, niin se onkin sitten toinen kysymys. Maallinen ja hengellinen jako ei tässä kohdin aivan riitä, vaikka onkin tärkeä. Eri tilanne oli aikanaan ruhtinainen aikana Saksan maalla ja siellä päin.
Heidän ratkaisu tähän uskonpuhdistuksen jälkeen syntyneisiin sotiin ja kiistoihin oli se, että kenen maa sen uskonto. Ruhtinaskunnat olivat usein silloin vielä aika pieniä, Saksa ei ollut silloin yhdistynyt. Oli aika pieniä itsenäisiä, suhteellisen itsenäisiä ruhtinaskuntia ja se oli aika helppokin ratkaista. Miten oli, mikä oli ruhtinaa uskontokunta, niin siinä maassa sitten sitä noudatettiin. Se oli tietysti toimiva ratkaisu siinä tilanteessa. Tänä päivänä joudumme kaikkien näiden vanhojen tapojen jälkeen ja keskellään ja mielessämme miettimään tilannetta demokratian ajassa, jossa siis äänestämällä valitaan erilaista prosessia kautta valitaan, jotka sitten päättävät siitä, mikä meille on hyväksi lainsäädännön muodossa ja muinakin päätöksinä. Tämän päivän ajatus kiistämättä on se, että valta tai sen ottaminen ja sen käyttäminen periaatteessa nousee alhaalta kansasta käsin, missä määrin tämä oikeasti sitten näin saa toteutua. Siitähän ovat teoreetikot kirjoittaneet hyllykilometrittäin, mutta länsimaisen demokratian alta kuitenkin, demokratian ajatus kuitenkin on se, että valta nousee kansasta, sitä sieltä luovutetaan sitten vaalien kautta ja muutoinkin. Ja tietysti sitten monet pohtivat sitä, että miten suoraa demokratiaa voitaisiin harjoittaa. Ja sivulauseena voi todeta, että on ajateltu sitäkin, että miten voisi antaa äänensä eduskuntavaalien tyyppisessä tilanteessa jollekin henkilölle ja sitten jos on tyytymätön, niin siirtää sen sitten toiselle tai edelleen kolmannelle. Nämä ovat tommoisia hyvin periaatteellisia pohdiskeluja toteutuvat meille vaarytmillisesti sitten käytännössä 4 vuoden välein esimerkiksi Suomessa, mutta näitäkin vallan muotoja on pohdiskeltu. Kristinuskon suhde tietysti, kun lähdemme näitä hyviä yhteiskuntia pohdiskelemaan sitä, mikä yhteiskunnassa on vikaa tai miten se voisi olla parempi, niin siinä voimme tietysti joutua myöskin pahasti kiville. Aina huentosarjolla niin pyrin muistuttamaan siitä, että kuitenkin olennaista on, että kristinusko lähtee asioihin evankeliumiin ja ikuisen pelastuksen odotus kärkinä. Yksilöinen moraalinen käyttäytyminen on tässä prosessissa myös tärkeä. Ei Jumala tietysti pidä hyvänä sitä, jos me tunnustavina kristittyinä tietoisesti teemme väärin julkisesti tai salaa. Ja tavallaan voi sanoa, että kristinusko on itse asiassa hyvin suuressa utopiakuvassaan Jumalan kaikki vallasta ja tulossa olevasta paremmasta maailmasta ja siitä, että kaikki väärä myöskin joutuu tilille ja kaikki väärin tekijät joutuvat tilille. Se on suurista uskonnoista, omalla tavallaan voisi sanoa yksinkertaisin ja selkein. Taivaallinen näkökulma ylittää arjen ongelmat, vaikka monikäytännön asioihin pyritään tarjoamaan myös niitä arjen ongelmia helpottavia ratkaisuja, jotka sitten tietysti kuitenkin ahdistetussa ja syntiin langenneessa ja vajavaisessa maailmassa ymmärrätte varmaan oikein, kun sanon, ovat osittaisratkaisuja. Onnellaan me emme tänne kuitenkaan sitten synnyt. Kristinuskopiirissä luotetaan äärimmäisyys ryhmiä lukuun ottamatta. Monissa asioissa luotetaan maallistenkin toimijoiden tarjoamiin ja toteuttamiin kullekin ajalle realistisiin mahdollisuuksiin. Tämä oikeastaan on tuore luterilaisen regimenttiopin ydin. Katsomme, että se vajavaisestikin toimiva maallinen esivalta, jossa kristityt myöskin voivat olla mukana hyvinkin aktiivisesti, se sittenkin pääsääntöisesti pyrkii meidän hyväämme. Ja näinhän Paavolikin tuntuu ajattelevan, hän kehottaa rukoilemaan kaiken esivallan puolesta, koska ei ole esivaltaa muuta kuin Jumalalta. Ja sittenhän tähän aina esitetään se suuri kysymys, milloin saa olla tottelematon esivallalle, ja jotkut ovat vastanneet, että silloin kun esivalta vainoa kristillisyyttä tai estää evankeliumin julistamisen, siinä on sitten tämmöinen oikeus. Tätä on paljon pohdittu. Samalla kristitty kuitenkin odottaa aikanaan nähtäviä, aikanaan esille tulevia Jumalan uuden huomistyön tuloksia. Tästä pääsemmekin kysymykseen millennialismeista, vähän vaikea sana tuo millennialismi. Tätä käsittelimme siinä Utopia-luentosarjassa. Eli tämä ajatus
tuotisesta tai muuten tällaisesta rauhan ja onnen näkökulmasta ja tulevaisuudesta. Ah, millennialismi tarkoittaa sitä, että kysymys on vähän turha. En nyt ole aivan varma, mutta rohkelisin ajatella, että Augustinuksella oli tämän kaltaista ajattelua. Se ei ole relevantti kysymys. Ah, millennialismi. Silloin ei tällaista tuotista valtakuntaa haluta korostaa. Postmillennialismi tarkoittaa tämä post sitä, että se hyvä aika on ensin ja sitten Jeesus palaa sen jälkeen. Tämä post liittyy aina Kristukseen, raamatullisessa mielessä Kristuksen paluuseen, josta hän toki julisti ja opetti itse monen kertaan. Eli ensin syntyy tällainen hyvä aika, millennium, ja sitten sen jälkeen post, Kristus palaa. Tätä ajattelua on tutkijat sanoneet, sitä löytyy 1900-luvun alkupuolelta, mutta nyt tietysti kun olemme nähneet maailman tapahtumia monenlaisia, niin voimme todeta, että tämmöistä onnen aikaa ei kuitenkaan ainakaan maailmanlaajuisesti ole missään syntynyt, että kysymys on aika epärelevantti. Ja sitten on tämä premillennialismi ajattelutapa, tarkoittaa, että ahdingon keskellä tapahtuu Kristuksen paluu ja sitten on tämä hyvän jakso, hyvän tulevaisuus. Premillennialismissa on myöskin oma erityiskorostuksensa, haaransa, jossa juutalaisella kansalla, Israelin kansalla on sitten merkittävä näkökulma kaiken tämän toteutumisessa. Tässä yhteydessä arvioimme nyt tätä premillennialismista näkökulmaa, yritämme katsoa, minkälaisia tulevaisuuden kuvia tähän ajattelutapaan sitten kuuluu. Olen näitä asioita noin raamatun kohta kerrallansa käsitellyt tuossa kirjassani Toivon tulevaisuus, joten en mene niihin kysymyksiin sillä tarkkuudella tässä yhteydessä. Katson vähän isommalla pensselillä nuo raamatun näköalat. Mielessä pitää kannattaa tuo kirja lukea, joka haluaa näihin paremmin perehtyä. Ja jos olet tarkasti lukenut Uutta ja Vanhaa testamenttia, toivon mukaan olet lukenut Ristiin rastiin, niin kyllä sieltä löytyy mielestäni perusteita eri raamatun teksteistä tällaiselle tulevaisuuden kuvalle, jota tässä premillennialismin piirissä on myöskin esitelty. Luonto ja resurssit. Maan ja koko tuotannollisen kokonaisuuden suuri muutos mahdollistaa aidon paikallisuuden. Profeetta Jesajahan puhuu paremmin loistavasta auringosta ja pitkästä iästä ihmisille, pitkälle iälle, puille ja luomakunnalle ja kaikille sille. Voidaan ajatella, että auringon energia ja muutkin resurssit, joita ehkä emme nyt kaikki osaa, joita tietääkään, joita nyt myöskin tiede on tuottamassa, ne mahdollistavat myös ekologisesti kestävän tuotannon. Ja ehkä sellainen suuri premillennialistin kuva, jota ainakin minä raamatun äärellä olen näkemässä ja pidän hyvin keskeisenä, jos se arvioni on oikea, tuotanto ja kulutus paikallisesti toteutettu. Tänä päivänä tiedämme, että meidän kaupankäyntimme ja monenlainen kulutuksemme, niin sehän on äärimmäisen paljon luomukuntaa rasittavaa. Sitten jatkamme eteenpäin ulkosuhteisiin. Tässähän raamatun kuvat ja profeetat ovat hyvin selkeitä. Monetkin profeetat muistuttavat siitä, että tulee aika, jolloin kansat eivät taistele keskenään, eikä sota-aseita valmisteta. Jos yritetään sitä kuvaa, ikään kuin ymmärtää sitä kokonaisuutta, jos omaisuutta ei tarvitse koota kaksin käsin, niin kuin me usein tänä aikana teemme, ja varjella kuten tänään, niin on tietysti selvää, että tällainen tarve ryöstöihin ja toisilta raastamiseen tietysti myöskin poistuu. Omistaminen ja tekeminen on tasaisempaa, turvaa kaikille tarpeellista. Tällaisen tulevaisuuden kuvaan itse päädyn, kun yritän juutalaiskristillistä maailmankuvaa hahmottaa vanhan ja uuden testamentin tekstien, apostolien ja profeettojen kirjoitusten pohjalta.
Sitten jos jatkamme vielä eteenpäin talouden kysymyksiin, käsittelimme tätä riemuvuotta jo aikaisemminkin, joka 50. vuosi juutalaisen kansan piirissä olisi pitänyt antaa maan palautus. Tämä riemuvuosi on mallina hyvä malli tasaukselle kaikkien velvollisuudelle tehdä työtä ja päästä sitten uuden työn alkuun epäonnistumisten jälkeenkin. Tämän päivän viisas ihminen voi kysyä, että miten sitä nyt sitten sovellettaisiin meidän päivämarkkinoihin ja moniin muuhun kysymyksiin. Siihen varmaan minulla ei ole vastausta, mutta ajatuksena kuitenkin muistamme, että maanomistaminen oli vielä 150 vuotta sitten melkein ainut todellinen hyvinvoinnin lähde ja vuosi sitten johdannaista siitä. Mutta monia kysymyksiä sieltä tietysti saadaan aikaiseksi. Täytyy muistaa, että tänään koulutus eli opinion viisauden kerryttäminen on itse asiassa merkittävin tuloeroja järkevästi tasaava menetelmä ja se on kovin raamattullinen ajatus. Raamattukin kehottaa meitä kerryttämään viisautta ja tietysti se viisauden suurin lähde on Raamatun sanassa, josta sitten se muukin viisaus sitten lähtee versomaan. Yksilön moraali, premillennialistinen maailmankuva, uskoo siihen, että mitä profeetat toteavat, minä annan henkeni teidän sydämeen, annan sanani teidän sydämeen. Se ei ole ikään kuin ulkokohtaista oppimista, vaan sisäisesti meissä vain muutama 10 käskyn kohtaa, niin kuin tuossa edellä totesimme, niin on epäilty ikään kuin sopimattomuudesta yhteisen moraalin pohjaksi. Kansakuntien yhteinen elämäntunto, siinä on kuitenkin hyvin paljon yhteistä. Tämä premillennialistinen kuva lähtee kyllä siitä, että kansakunnat tämän totuuden pohjalta toimivat. Monet profeetat puhuvat siitä, että Jerusalemista lähtee Herran sana, ja siinä ei varmaan tarkoiteta sinänsä vain fyysistä paikkaa, vaan sitä ajatusta, mistä evankeliumin hakija evankeliumi on meille maailmaan lähtenyt, ja kun se sinne sydämiin asti saa vaikuttaa, niin elämä muuttuu nöyreksi, toisia palvelevaksi, toisia huomioon ottavaksi, vaikka vielä tässä ajassa äärettömän paljon puutteellisuutta tässä näemme. Jumala lupaa olla jokaisen Jumala, niin kuin ensimmäinen käsky sanoo. Jumalan tuntemus, se on äärimmäisen tärkeä ihmisten moraalille ja yhteiselle elämälle. On joku, joka on meidän yläpuolella, joka valvoo ja katsoo, mitä me teemme. Uskollisuus avioliitossa, nämä tapa konkreettisesti elämänsuojelu toteutuvat. Tällaisen premillennialistin kuvan Jumalan hyvistä suunnitelmista ja tarkoituksesta voimme piirtää. Yhteisöllisyys, äsken jo sitä mainitsin, sisäisesti omaksuttujen käskyjen ja moraalin tie. Se on yhteisöllisyyttä, sen pohjan opetuksessa ja oppimisessa. Tavattoman monet yhteiskunnat tänäkin päivänä ja historiassa, kun katsomme taaksepäin, ovat erilaisten pakkojen kautta pyrkineet saamaan aikaan yhtenäisyyttä. Jos luemme tämän päivän uutisia, katsomme niitä televisiosta, tulee uutisia sieltä ja täältä, missä sanotaan tänä päivänä näin, jopa demokratiaa pyritään suitsimaan ja saamaan ihmiset samojen opetusten ajattelutapojen piiriin. Sehän ei ole se tie, jolla yhteisöllisyys vahvistuu. Tarvitsemme poliisia, palokuntaa, instituutioita, edustuksellisia elimiä vallan väärinkäytöksen käytön estämiseksi ja johtotehtävissä olevien vaihtamiseksi aikaa ajoin. Instituutioita tarvitaan, jopa kaavoituskin, joka minulle on tullut tässä paikallisissa luottamustehtävissä tässä pääkaupunkiseudulla jollakin tavalla tutuksi. Kaavoituksellakin voidaan edistää erilaisia elämänmalleja ja kyllä minusta tuo ajatus hajautetusta tuotannosta ja kulutuksesta. Se on sellainen tulevaisuuden kuva. Joku voi sanoa haavekuva, kaupungistuminen jatkuu, mutta minulle myöskin tällainen turvallisen elämän ja oikean elämän tavoite. Tiede ja usko. Raamaton ääressä voimme uskoa, että tulee aika, jolloin ymmärretään ero Jumalan puheen ja erilaisten epäjumalien puheiden välillä. Uuden ja vanhan testamentin opetukset ja vanhan testamentin uuden testamentin näkökulmasta ymmärrettynä, ne ohjaavat meitä ymmärtämään elämän todellisen arvon ja
arvon ja Jumalan arvon. Siis elämän todellisen arvon ja Jumalan arvon. Helposti nuo sanat menevät vähän sekaisin. Enkä näe mitään ristiriitaa tieteen, taidon, todellisen tiedon maailman hyvien antimien välillä. Nehän eivät voi meidän kristillistä uskoamme kumota miltään kohdalta. Toivo on suuri kysymys. Jeesus käski kastamalla ja opettamalla tekemään kaikki katsot hänen opetuslapsikseen. Se on muuten aika merkittävä käsky. Se oli hänen viimeinen käskynsä ja siinä mielessä pitää olla ahkerasti liikkeellä evankeliumin asialla. Monillähän tässä ovat kokeneet historiassa ristiriitaa, että puhastellaanko erilaisia yhteiskunnallisia asioita vai pysytäänkö evankeliumin keskuksessa. Ja varmaan on siinä keskuksessa hyvä pysyä kastamalla ja opettamalla, tehdä kaikki kansat hänen opetuslapsiksi. Mutta mielenkiintoista, että käsketään tehdä kaikki kansat hänen opetuslapsikseen, ei vain yksittäisiä henkilöitä sieltä ja täältä. Kyllä tässä on tavattoman suuri toivon näköala koko ihmiskunnalle. Tänä päivänä Jeesuksen tulemuksen paluun merkit ovat käsillä monissa dystopioissa, eli niissä näköaloissa, joissa Uusi testamentti ja vanhakin puhuu ihmisten aiheuttamista, itselleen aiheuttamista vaikeuksista. Nekin ovat merkkejä Kristuksen paluun ajasta, Israelin kansan historia myöskin. Mielenkiintoinen tuo lause, history is his story, eli historia on hänen kertomuksensa. Historia on Jumalan kertomus, Jumalan ohjaamien tapahtumien historia. Ajatus, joka kannattaa pitää mielessä silloin, kun toivottomuus tavalla tai toisella yhtään uhkaa tulla päälle. Tänä päivänä ymmärrämme, mitä suurvallat tarkoittavat. Nehän olivat jo vanhan testamentin profeettojen kritiikin kohteena usein. Suurvallat vastaan se oma isänmaa. Ajattelen näin, että on globalismia, on kansallismielisyyttä, mutta siinä välissä on se hyvä isänmaa, jota me rakastamme. Siinä on hyvät aineellisen elämisen edellytykset. On paikallisuutta, on elämää, on tuotantoa, kulutusta. Se oikea isänmaa, siinä ei jouduta turvautumaan voimaan eikä väkivaltaa. Tehdään työtä, aloitetaan uudestaan. Arvot ovat keskeisiä ja sydämessä. Yhteisöllisyyden voima on suuri. Kristillisyys ja tieteen maailma eivät ole ristiriidassa keskenään. Oikeassa isänmaassa, myöskin tässä oikeassa ajallisessa isänmaassa tunnetaan ja iloistetaan pelastajamme Kristusta. Evankeliumin sana kaikuu vapaan. Ja olenkin tiivistänyt tämän ajatukseni tässä kohtaa näin. Oikea ajallinen isänmaa, se on osa isänmaiden ketjua. Tarvitaan kansakuntia, joissa ihanteet ovat pitkälti yhteiset. Silloin isänmaat voivat liittyä yhteiseen ketjuun. Emme näe suurten ja pienten välistä konfliktia, riitaa tai taistelua elämisen tilasta. On yhteinen ilo yhteisestä Jumalan puolesta maailmasta. Mielestäni tämänkaltaista kuvaa premillennialistinen näkemys juutalaiskristillisen maailmankuvan todellisuudesta tuo mukana. En usko utopioihin, uskon vain Raamatun lupauksiin. Se, mitä siellä ei ole luvattu, sitä en rohkene lähteä tarjoamaan enkä ajattelemaan. Mielestäni hyvän yhteiskunnan perusasiat ovat osin toteutuneena jumalisessa regimentissä. Sekin on Jumalan hyvä käsivarsi ja toimia meidän hyväksen. Mutta erityisen vahvoina versoina ne ovat juutalaiskristillisessä perinnössämme, jonka toteutuminen esille tulo liian usein on vielä uskon ja odotuksen varassa. Se ei ole aina saanut puheta näkyviin sielläkään, missä se olisi ollut mahdollista. Monet ovat sen hylänneet. Ja sanonpa tässä nyt myös näin, tulkintojani tässä, mitä olen esittänyt, toki pitää ja saa kritisoida, ja mielellään teemme sitä Raamatun ääressä. Maallinen hengellistä olemme käsitelleet pitkään, ja voimaa jää monta asiaa. Maallinen hengellinen, se ulottuvuus on eräs näistä asioista. Ihanteita ei maallisissa asioissa voi väkisin ja ihmiset voi toteuttaa, se on kaikki vajavaista. Saarnan ja sakramenttien kautta toteutuva uskon valtakunta ja syntien anteeksi saaminen
on edelleen ainut peruste Jumalan iankaikkiseen valtakuntaan ja elämään pääsemiselle. Luther ja Augustinus ja monet kirkon opettajat ovat puhuneet hyvin tärkeistä asioista, kun ovat puhuneet. Ne eivät ole mitenkään syrjäjätettä. Mutta samalla muistamme sen vanhan kysymyksen. Opetuslapset vielä vähän ennen helluntaita kysyivät Jeesukselta, tälläkö ajalla sinä rakennat valtakuntasi? Siellä joka tapauksessa viimeisten kuukausien aikana ennen Jeesuksen taivaaseen nousemista tämä kysymys heillä oli. Nytkö se sitten toteutuu, mitä juutalaisessa ajattelussa ja opetuksessa oli ollut? Tuleeko se valtakunta sieltä? Jeesus, niin kuin muistamme sanoa, ei ole teidän aikanne tietää Jumalan aikoja. Seurakunnalle, apostolille jäi tehtävä julistaa evankeliumin sanomaa. Jeesus ei tällä tyrmännyt sitä, etteikö tämä pre-millennialistinen ajatus voisi olla totta, tai millennialistinen ajattelu voisi olla totta. Sen äärellä hän opetuslapset olivat. Miten se milleniumi nyt sitten toteutuu, vaikka eivät tästä termiä käytä, milloin se hyvä aika toteutui, jonka he kokivat, että oli juuri nimenomaan Israelin kansalle luvattu. Jeesus ei tyrmännyt tätä ajatusta, sanoi vain, että nyt käydään tähän tosi toimeen Jumalan valtakunnan evankeliumin julistamista. Voi todeta näin, että se ajallaan toteutuu Jumalan ajalla, se ei jää toteutumatta. Usein ajattelemme, että onko Jumala vastannut, miksei hän puhu, miksei hän korjaa asioita. Hän on kuitenkin vastannut jo muun muassa Jeremian kautta, Jeremia 23, jakeet 5 ja 6, ihmisten ikäaikaisiin toimeisiin. Siinähän puhutaan Messiaan kolmesta tehtävästä Jeremian kautta jo vanhassa liitossa. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä herätän Daavidille vanhurskaan vesan. Hän on hallitseva kuninkaana ja menestyvä, ja hän on tekevä oikeuden ja vanhurskauden maassa. Hänen päivinänsä pelastetaan Juuda ja Israel asuu turvassa. Ja tämä on hänen nimensä, jolla häntä kutsutaan. Herra on meidän vanhurskautemme. Jeremia mielenkiintoisella tavalla kokoaa yhteen näkökulmat, jotka ovat juutalaisille ja kristityille, vaikka olemme yhtä juutalaiskristillistä perintöä, ovat vähän eri lailla korostuneet. Ehkä juutalaisuudessa Israelin kansassa keskuudessa korostuu juuri tekevä oikeuden ja asua turvassa, ruokaa ja rauhaa ja oikeudenmukaisuutta, niin kuin aikaisemmin totesi. Meidän kristityillä keskeistä on tuo Herra on meidän vanhurskautemme. Nämä molemmat näkökulmat ovat Jumalan pelastusteoissa ja pelastushistoriassa mukana. Meille kristityille tietysti tässä ajassa, missä nyt elämme, tärkeintä on kärsimyksen Messias, Jesajan luvun 53, sanat 3-5 eteenpäin. Hän oli yleen katsottu ihmisten hylkäämä kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän sälytti päällensä. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi. Ehkä näihin sanoihin on hyvä päättää tämä juutalaiskristillinen maailmankuva keskustelu ja palata sitten sinne Santerin juontoihin. Ole hyvä. Kiitoksia. Tuossa oli joku kommentti tullut, mäpä katson. Joo, eli yksi kysymys tässä ainakin oli, täällä on tämmöinen, mitään juutalaiskristillistä maailmankuvaa ei ole olemassa, on yhtä järkevä käsite kuin islamilais-sintolainen maailmankuva. Eikö olisi parempi sanoa kristillinen maailmankuva? Mitä mieltä olet tästä väitteestä? No, jos kristillinen maailmankuva sisältää sitten koko vanhan testamentin ydinkohdat, jotka kuitenkin olivat kristinuskon pohjana yksiselitteisesti, niin eipä se nyt minua loikkaa se, jos sitä näin ilmaistaan. Mutta siis onko termi oikea, en käy siitä kiistelemään, mutta kyllähän meidän kristillinen uskomme hyvän aika, sehän nousee juutalaisesta maaperästä täysin ja vastaa niihin kysymyksiin, joita juutalaisuudessa esitettiin. Ja täytyy muistaa se, että siis kristinuskohan on, ymmärtäkää nyt oikein, kun sanon, se on eräs tulkinta vanhasta testamentista. Meidän mielestämme oikein. Monilla juutalaisilla ryhmillä on toinen tulkinta siitä. Mutta siis kyllähän tämä juuret ja perusta on ihan niin kuin selvä. Terveistä en käy kiistelemään. Se on mahdollista. Voit saa kiistellä.
Joo, ja kyllähän tässä käytiin aika vahvasti, tälläkin luentosarjalla oli pari luentoa ainakin tästä Mooseksen kirjojen käsityksestä ja profeettoja, jotka oli sinänsä ihan puhtaasti juutalaisia, että sinänsä se tähän kontekstiin ainakin sopii. Mutta muita kysymyksiä ei tänne ole nyt tullut. Jos siellä joku vielä jotain kysyy, niin kannattaa nopeasti kysyä. Että joo, ei näy lisää kysymyksiä tulevan, niin me kiitetään Suomen teologisen instituutin puolesta valtavasti. Tämä on ollut hieno luentosarja ja hieno kokonaisuus sieltä Mooseksen kirjoista tähän päivään. Ja kiitos Joukolle Jääskeläinen, kun otit tästä päävastuun ja saatiin tämmöinen hieno sarja tähän kevääseen. Kiitos. Ilo oli kokonaan minun puolellani, että oli mielenkiintoista käydä läpi. Ja jos on tarpeita jossakin, joku saa innostusta, niin kyllä mielelläni olen käytettävissä keskustelupiiriin tai muuhunkin luentoon. Nämä ovat sellaisia elämänpituisia pohdiskelun kohteita. Nämä eivät myönnä, että tässä on vuosikymmenet pikkuhiljaa töitä tehty ja asiaa kerrytetty, että mielelläni niitä toisillekin jakaa. Kiitos paljon STI:lle ja kaikille katselijoille myöskin.